Ja niin reissuni jatkuu.
16 jälkeen tosiaan joukkueet alkavat saapua tänne ja kun kaikki joukkueet on tullut, niin meillä on sitten palkintojen jako. Niin mennään nyt nauttimaan sitten kuuntelemaan haitarista soittaja Vetsin ja ohjelmaa. Päijänne valssi, eikö vaan, kun ollaan Päijänteen rannalla. Onks tää Päijänne? Ruottalainen, mutta Päijänteen vesistöä. Joo, tämä on valssimusiikkia 3/4. Ja tanssikaa lämpimiksenne. Päijänteen rannat niin avaavat ja välkkyvät vetten myöt. On rannoilla koivut ja haavat, on kintaan kuudan yöt. Ja salmien rannoilla saunat, ne kutsuen viittoilee. Ja tuhannet liiaiset laumat, ne työstä vain kentoilee. En laskisi Päijänteen saaneet, sen vaarat ja selkäjälkeet. Ken tuhannet vuorien kaaret, kenet reät niemekkeet. Sen nokkoissa nousee.
tänne päin, niin päästään palkintojen jakoon. Ja sit siirrytään jännittävään osuuteen. Siellä on varmaan jo vähän spekuloitu, että kuka ja missä ja milloin. Ja tota, meillä on täällä nyt tulokset. Aloitetaan alhaalta. Yhdeksänneksi meillä tuli joukkue numero 32, Iron Maiden. Ajalla 2 tuntia, 12 minuuttia ja 6 sekuntia. Sekä siihen tuli sitten pieni aikasakko oikaisusta. Pieni oikaisu. 8. oli joukkue numero 36, Matka Keidas Vierumäki. Ajalla 2 tuntia, 5 minuuttia ja 55 sekuntia. Ja heille myös pieni aikasakko. Pieni. Sitten 7. oli joukkue numero 38. Aika oli 2 tuntia, 1 minuuttia, 20. Oi! 20. Siinä varmaan joku mun mielestä meni alle 20. Se on aina tollain pikku Heinola lisä sitten. 6. oli 34, Itä-Häme. Se oli sitten alle 2 tuntiin, eli tunti 53 ja 47 sekuntia. Hyvä Itä-Häme. 5. oli 37, Heinolan kaupunki. Tunti 53 minuuttia ja 19 sekuntia. Hyvä Heinola. Missä me sit ollaan? 4. oli numero 31, Dogsball. Tunti 51 minuuttia oli tasan aika. Eikä aikasakkoja. Ei, ainakaan ei tällä hetkellä tiedossa. Ja 3. en tiedä oliko tää sitten numero ennuste, niin 3. tuli numero 33, Pelaser. Ja 42 sekuntia. Yes. Olympiaraja sitten. Sitten päästään. Seuraava aika on tunti 40 minuuttia ja 5 sekuntia. Ja tähän aikaan tulivat Heinolan yrittäjät ja RC Känsikkää sama sekunnin aikaa. Ajalla pysty erottamaan sekunteja edes, niin kaikki lavalle. Känsikkäät ja yrittäjät tänne. Koska meillä on nyt 2 joukkuetta voittanut, niin tota, molemmille joukkueille tulee ensimmäinen palkinto on ilmaiset saunomiset kilpailun jälkeen rantasaunalla. Sekä molemmat joukkueet saa Helinin ravintolaan 400 € ruokalahjakortin. Olis tonkin tiennyt. Se kauppa ei ole auki, mutta se sekä sit ensi vuoden osallistuminen soutuun on ilmainen RC Känsikkäälle. Onneksi olkoon. Mihin ne pääsi soutaan? Vielä meillä on tämmöinen, että Heinolan yrittäjät haluaa lahjoittaa myös kiertopalkinnon, joka se takia saatte mukaan ja tuotte sitten ensi vuonna tänne. Niin... Noi tulee olemaan se teille. Koko joukkue. Hei, annetaan oikein isot aplodit molemmille joukkueille. Onneksi olkoon!
12 on tuossa veneenlasku paikalla mahdollisuus päästä kokeilemaan soutamista. Teille, jotka ette tänään soutanut, niin saa toki tulla huomennakin, jos haluaa. Niin sinne ei tarvitse ilmoittautua, että ilmaantuu vaan kello 12 paikalle, niin pääsee kokeilemaan soutamista. Onko liukupenkit? Seuraavaksi annetaan Katille pieni puheenvuoro. Liukupenkit löytyy. Hei, sen verran me vähän niin kuin, että teillä muilla oli muuten paremmat veneet. Meillä oli niin Jeesuksen vanha vene. Meillä ei ollut siis. Me vedettiin tietysti ihan täysin voimilla. Siinä teille kunniamaininta. Yes. No niin. Me oltiin meidän veneluokan ykkösi. Ehdottomasti. Kiitoksia kaikille. Ihanaa, että olitte täällä. Ja ensi vuonna sama aika, sama paikka. Eli tervetuloa uudestaan ottamaan mittaa toisistanne. Kuka sitten on ykkönen? Nähdään. Kiitos ja aplodit kaikille. Teitte huikea suoritteen. Me luovutetaan täältä. Täällä on niin huono venenäky olelle, että tulee kiinni. Ehdollisesti te pidätte sen. Ihan ehdottomasti. Kopit meidän veneeseen.